internetti hävisi, niin piti lopettaa tuo Facebook Live. Mennään tää näinkin. Me hyvinhän tuo toimii. No, siinä on vähän aasta. Kävellään tuohon kadun päähän. Täällä on näitä ihan kunnon ravintoloitakin. Yleensä kun ollaan täällä oltu, niin yleensä on vaan menty tosta vaan niin tonne laivaa ja laivasta ulos ja äkkiä pois. Okay. Tuolla ylhäällä on jotain hauskaa. Siellä kuuluu kirkumista. Ei ole aikaisemmin niin kuin ilta-aikaa oikeastaan kävelty täällä Surikausitissa. Täällä on ihan kivoja ravintoloita. Ihmiset viihtyy ravintolassa. Missä vielä niin laittaa kotona ruokaa. Ja otetaan vähän tää sitruunajuomaa. Aika viileä. Yeah, you can drink the rest. Tässä on kans ne pieniä perheravintoloita. Täällä on sitten jo ihan sitten jo niinku tämmönen oikea ravintola. Tietysti ruuat täällä sitten grillaillaan tilauksen mukaan. Jos grillatusta ruoasta tykkää, niin tää on kyllä hyvä paikka. Filippiinit siis. Grillatusta kanasta, grillatusta possusta. Ainakin kanat on ihan hyviä. Mä en tiedä sitten, onko nuo possut sitten eurooppalaiseen makuun maustuttaa. Yleensä vähän käyttää makeampia noita marinaadeja. Mutta ainakin hyvältä ne tuoksuu. Tässä on tämmönen isompi PB Grill House. Ulkona mahtuu syömään kanssa. Ylällä on kiva terassi. Joo, tää on ihan mielenkiintoinen kokemus, tämmönen iltatorri täällä. Se taitaa olla melkein joka ilta täällä ja varmaan viikonloppuna vielä vilkkaa. Joka paikassa on näitä. Tuossa ei ravintola on ainakin baaria sinne. Paikalliset juo vähän olutta. Ehkä ei parane mennä sinne säikyttelemään. Säikähtää valkeata naamaa. Okei, mennään takaisin tänne puoleen. Tässä on nää. Tässä on tää niinku tää merihäntä on tossa ihan niinku vieressä. Helen, do you want to go to here? Like this side. Elikkä täällä voi vähän istua. Siinä on vähän pettänyt tää laiturialue. On se aika pimeitä tuossa merellä kyllä, jos ei ole valoja.
Ja tuolla on tuo I Love Surigao merkki tuolla, missä ollaan joskus käyty ottamassa selfie. Mitäs tässä nyt on? Tää on kiva vähän tässä tuuli puhaltaa. Lämmintä, täällä on varmaan 30. 30 koko päivä ollut, tänään ei ole satanut. Ja. Täällä aika monella noita kookospähkinä vettä tai tämmöstä niinku myynnissä. Se on aika semmonen suosittu paikallinen juoma. Ja silloin kun me aloin katselemaan näitä Filippiinien videoita YouTubesta, niin näin monia semmoisia ulkomaalaisia, ketkä oli mennyt Filippiinille tai sitten oliko sitten Indonesiassakin siellä sama juttu, niin siellä on niinku jotkut menee niin budjetilla sinne, että ne vaan sitten ne on niinku melkein yksi kaveri ainakin, että se osti joka kuukausi jonkun, en muista montako kymmentä se osti noita kookospähkinöitä, se joi sitä vettä ja se eli sillä ja sitten sillä lihalla ja sitten vähän ehkä jotakin se söi sitten siinä sivussa. Sillä oli semmonen dieetti. Siinä on sisikiä. Täällä on tää I Love Surigao. Täällä on sitten kyllä kans näitä rahapyytäjiä kyllä on. Täällä pitää olla vähän varulla maybe ehkä niin kävellä vähän nopeammin tästä ohite. Joka kaupungista löytyy aina oma tämmönen I Love merkki täällä niinkö. Silmät selässä pitää olla täällä. Okei, jatketaan tätä kävelyä vähän. Ehkä vähän harmi, että tuli syötyä kuitenkin sitten jo silloin. Jos on täällä niin reilusti, että ei ole nälkättä. Täällä sulla tulee syötä. Ainakin quick rickiä tai jotain noita. Kananmunat aina maistuu, keitetyt kananmunat. On sitä missä päin vaan. Here, shoes and stuff. Siinä on se kenkäkauppa. Aitoja jäljitelmiä. Siinä on puhelintarvikkeita, sukkia. Kyllä menee enemmän tähän markkinakauppiaat enemmänkin. Sitten tässä nuo ruoan myyjät.
Täältä löytyy kyllä sitten niin merkkituotteita. Jäljittelemättömään hintaan. Täällä on kaikkea. Täällä on kans sukat ja lippikset tossa. Täällä on vaatepuolta sitten. On hupparia ja housuja, teepaitaa. Varmaan täällä pitkään olla. Helen löytää siellä jotain. Se on tänään ostotuulella. Ei vaan aika tarkkaa kattoo kyllä, että mitä laittaa ja minkäkin verran. Annetaan nyt video pyöriä tässä. Kuuma tässä kyllä vähän on, kun pysähty tässä. Tässä ei nyt kyllä ilma vaihu tässä. Ei tuule nyt täällä oikein, vaikka ollaan tälleen mereen äärellä. Nyt satu. Anything interesting? It's looking like a men's t-shirt. Oh, I don't know. Let's walk forward. I'm getting a little sweaty. No. Lisää vaatteita. Tuonne jatkuukin vielä. Onkin matka. Siinä on hintat 100 pesoa tosta räkistä. 100 pesoa on alle 2 euroa. Kirpputorihinnat. Suuri osa näistä vaatteista on tuotu tuolta niinkö tyyliin jostain Vietnamista tai Kiinasta ihan bulkkina silleen, että ne on niinkö erien loppuja. Saattaa olla jossakin pientä vikaa, joka on korjattukin. Sitten täällä ne menee kaupaksi. Ne on niinkö melkein uusia. Joskus on hyvällä tuurella löytää melko uuden. Niinku tossa on tämmönen Converse All Star huppari, Helen tykkää näköjään sitä. You can buy it if you like. If it's thin, it's not like a very hot, you know. Yeah. Yeah, it's nice looking, you know. Check it if it has any faults. Anything. What about the zipper? Is it okay? Joo, vetskarit tuntuu toimivan vähän.
kiva varmaan noin ohut hupparit, ei mikään mitään hirmu kuuma sitten Suomessa. Täällä nyt tykätään pitää hupparia kyllä ihan kesät, talvet. Brändit onnissa, mutta ei tiedä, ei ne aitoja ole tietenkin. Ikea ja tähän lienä maksaa. Tuossa on lappu, että 100 only. Kupparit saattaa olla vähän enemmän. Hey, how much are the hoodies here? 320. Did I hear right? 320. 320. What? Yeah, 320. Yeah. 320. Oho, hinta pomppasikin sitten, kun ulkomaalainen kysyi hintaa, niin sitten onkin ihan äkkiä laitettiin tuplakerroisiin. Varmasti laitettiin. Sellaista se on. Valkoihoinen käy kyselemässä hintoja. Tulee tää tämmönen vaaleannahan vero tähän. Ei se mitään, ei kukaan pakota ostamaan. Jos haluat pitää hinnat, voi jättää tuohon ostamatta sitten. Tuolla saa jo kaupoista, saa jo, sanotaanko jo ihan, niin kuin voisi sanoa, oikeita merkkejä saa, paitoja saa jo 300-400 ja no hupparitkaan varmasti 1000 maksa kyllä. Niitäkin varmaan saa jollain varmaan 5 kuosalla ihan kaupasta sitten ihan niin aitoja. Nää ei ole kuitenkaan sitä viimeistä niin muotia. Okay, there is 150. 150 only. Ei tietysti ihan samannäköisiä. Hupparit on nekin. Siinä on 150 ja sitten se on 320. Ja tässä on näitä, siellä on laiturissa näitä veneitä. Tällä me mennään, ollaan menty ainakin niin tonne Inagatisaarelle. Tommonen niinku, voisi sanoa ehkä katamaraani. Menee ihan reippaasta vauhtia, sille ei sitten mitään pikaveneitä, mutta kuitenkin, että maisema vaihtuu pikkasen. Okei. Nyt onkin tullut pitkä video. Tähän pitäisi postata jo YouTubeen. Pitääkin varmaan laittaa. Ihan huvin vuoksi. Täällä on sitten kans niinku kenkämarkkinat. 150 pesoa kenkä tai kenkäpari, jos siellä löytyy pari sitten. Varmaan on, sillä varmaan paritkin, mutta aika sekaisiahan nuo tässä on. Ja tässä on lisää näitä ukai tyyppistä. Mikään niinku tätä tämmöstä second hand tyyppistä niinku vaatetta. Tuolla saakin sitten jo mandariineja.
Ne on kyllä varmaan ihan niinku tuontitavara, mistä täällä ei niinku mandariineja ei kasvata. Siinä on löytäjää. Pöytä. Sige na, kaya ako nagpiling go. Joo, siinä on lisää sortsit sitten ja sortseja ja housuja. Taas meinaa tulla kuuma. Siinä on aurinkolasien myyjää ja tää onkin vilkasta tässä ajaakin, että nää traiket täällä Tricycle. $50 sortseja. Ei nekään nyt niin hirveä. Mä tossa asti jo tossa 35 tossa. Tiedä. $50 on tori joo. Se on vähän alle euro, että 60 pesoissa niin kuin euro. Noin kurssi. Jostain rahanvaihtopistetä et saa sitä. Saat ehkä joku 56 eurolla, 56 pesoa. Vaihdat jostakin lentokentältä tai jostakin näistä Forex-tyyppisistä paikoista. Näitä saa paljon mitä. Äpeillä saat paljon paremman vaihtosuhteen suoraan tilille omasta pankista toisen tilille. Piip, piip, piip. Pitääkin katsoa aina välillä selän taakse. Tai ihan päälle. Ei nyt täällä päällä. Kiva sää, ei sada. Okay. Vielä ei tarttunut mitään mukaan, pitää katsoa, tuleeko vielä ostovimma päälle. Alaantuuko? Vitsi. Joo, täällä on kenkä. Kenkää ja tuolla sandaalia. Sandaaleja. No on täällä jo 380 ja tässä on niinku lenkkareita sitten. Tennareita. Brändejä on tosi paljon, että ei näitä tunnekaan. Suomessa aika vähän loppujen lopuksi, kun meitä on. City Marketkin sieltä nyt ei löydy. No löytyy sitten ehkä näitä urheilupuolelta sitten lisää brändejä, mutta ei ne oikeastaan hirveästi ole. Siellä on ne omat brändit näillä ketjuilla K-rytmillä ja $380 on niinkö ne 6 euroa ja pikkasen päälle. Aika halpaa lenkkaria. Kestää minkä kestää ja sitten täällä on kyllä, löytyy kyllä minun käsityksen mukaan niin kengänkorjaajia löytyy kyllä, jotka osaa korjata todella hyvin, niin kun niillä on kunnon liimat ja tämmöiset. Joku sanoo, että ne korjaa kengät, niin kun, jos pohja irtoaa niin liimauksista tai tälleen, niin ne korjaa ne kengät
paremmaksi kuin mitä ne on ollut uutena. Tämmöstä niinku puhua on kuullut. Merkkikengätkään ei välttämättä niinku kestä. Täällä kun on kuuma ja kuumat asfaltit ja tälleen, niin voitte rupea sulamaan alta niinku jotkut liimaukset. Hyvin mahdollisesti paljon kävellä. Joo. Kenkää täällä varmaan tää markkina loppuukin tähän. Me varmaan lopetetaan video sitten tähän. Nyt on näytetty tätä. Joo, tossa näyttääkin, että tässä on viimeiset myyjät täällä. Kenkien myyjiä ja tälleen. Tässä on hyvin niinku, aika hyvin kuitenkin niinku, just ne on tehty pitkään, ne on täällä jaotellut nämä osastot silleen. Kengän myyjät yhteen paikkaan ja ruokakauppiaat tuonne omaan ryhmäänsä saavat syödä rauhassa eikä tarttu hajut noihin vaatteisiin sitten varmaankin. Ja varmaan tarttuisikin aika paljon kärryjä tälleen, että savua tulee, kun se grillaa sinne. Joo. Tän sit voi katsoa uusitana vaikka YouTubesta sitten, kun minä tän julkaisin. Morjens. Tilatkaa kanavaa, jos nyt kerta näytetään YouTubessa. Ihan huvin vuoksi tilatkaa ja painakaa sitä peukkua tai tykkäyspainiketta. Saisi edes joskus yhden tykkäyksen videoon. Okei, kiitos, joo, moi.